Päivää, että pätkähti. Mun nimi on Eero Syrjänen ja nyt olisi tarkoitus lähteä kokeilemaan tätä derpiä. Ihan aluksi vois käydä testaamassa huvikseen, että kuinka paljon tää vehje kulkee. Koska noin niin mä veikkaan, että se vois 50 mennä. No nyt on saavuttu paikalliselle vetosuoralle, niin täytyy pistää täältä tää nopeusmittari päälle ja katsoa, että paljon tää kulkee. 49. Eipä siinä oikein muuta voi olettaakaan kuin että siinä käy tollain. Nyt aloitellaan kuvaa vlogia. Eikka tässä. Mitä veikkaat?